Tämä tässä on avokaado. Avokaadosta syntyy esimerkiksi herkullinen guacamole, ja tämä eksoottinen hedelmä on tullut viimeisen vuosikymmenen aikana hyvin tutuksi myös suomalaisessa keittiössä. Erittäin terveellisenä pidetyt avokaadot ovat kasvattaneet suosiotaan hyvin nopeasti. Esimerkiksi Yhdysvalloissa syötiin vuonna 2018 avokaadoja keskimäärin noin 4 kiloa vuodessa, kun vuonna 2006 luku oli vain 1,5 kiloa. Kysyntä on nousussa myös muualla maailmassa, kuten Euroopassa ja täällä Suomessakin. Täällä suuri avokaadobuumi syntyi vuonna 2012, kun suomalaiset innostuivat kokkaamaan avokaadopastaa. Suosion nousu on nostanut avokaadon hintaa. Kun ihmiset haluavat ostaa jotakin tuotetta paljon, sanotaan, että sen kysyntä kasvaa. Se puolestaan tarkoittaa sitä, että tuotteen hintaa voidaan nostaa, koska ihmiset ovat valmiita maksamaan siitä enemmän saadakseen sitä. Juuri näin on käynyt myös avokaadojen kanssa. Avokaadosta on tullut maailmanlaajuisesti niin kysytty hedelmä, että sen ympärillä pyörii valtavasti rahaa. Ei siis ihme, että avokaadosta on tullut myös rikollisten suosikki. Meksiko tuottaa noin 1/2 maailman avokaadoista. Valtaosa kasvatetaan Michoacanin osavaltiossa. Sen tuliperäinen ja hedelmällinen maaperä tarjoaa ihanteelliset olosuhteet hedelmien tuotannolle. Tällä samalla alueella viihtyvät myös monet Meksikon vaarallisista rikollisjengeistä. Meksikon rikolliset ovat ansainneet avokaadoilla satoja miljoonia euroja kiristämällä rahaa avokaadojen viljelijöiltä. He ovat siis joutuneet rikollisjengien hampaisiin, kun rikolliset huomasivat, että avokaadotuotannossa liikkuu isot rahat. Viljelijät ovat kohdanneet esimerkiksi tavaroiden, koneiden ja laitteiden varkauksia ja joutuneet jopa pahoinpitelyjen tai sieppausten kohteeksi. Rikolliset kiristävät avokaadoviljelijöitä maksamaan rikolliselle eräänlaisen maksun estääkseen esimerkiksi perheenjäseniensä sieppaamisen. Meksikon avokaadot menevät lähes kaikki Yhdysvaltoihin, ja Yhdysvaltojen suuri kysyntä onkin vaikuttanut siihen, että Meksikossa avokaadon kulutus on puolestaan pienentynyt, vaikka se on perinteisesti ollut osa paikallista keittiötä. Avokaadosta on tullut siis monille liian kallis hedelmä. Yhdysvaltalaisten vuoksi Suomeenkaan ei tuoda Meksikosta avokaadoja. Avokaadoja tuodaan Suomeen kaikista eniten Perusta, Chilestä, Brasiliasta ja Espanjasta, vähän riippuen ajankohdan ja sesongin mukaan.